Tarinateema yhdistää näitä romaania ja tietokirjaa ja oikeastaan se lähtee siitä, että romaanin taustalla on semmoinen aika yleinenkin tarinattomuuden tai juurettomuuden kokemus, joka sitten tämän romaanin päähenkilön Stella Julmalan elämässä kärjistyy aika äärimmilleen ja tapahtuu järkyttäviä asioita, mutta aina ei tietenkään tarinattomuuden kokemus ei tarvitse olla näin voimakas. Se voi olla ihan semmoinen halu ymmärtää, kuka olen, mitä tapahtuu ja miksi. Ja tavallaan se romaani rakentuu semmoisen ajatuksen varaan, että sen päähenkilö ryhtyy selvittämään omaa tarinaansa. Ehkäpä sitä voi kutsua omaksi sisäiseksi tarinaksi. Ja hän onnistuu rakentamaan loppujen lopuksi tämmöisen minuuden syntymyytin, joka voisi olla se kirjan 3. osa. Tietokirjassa Säröjen kauneudessa niin mä haluan opastaa ihmisiä siihen, että miten he voisivat itse toistaa tämmöisen samankaltaisen prosessin ja ikään kuin rakentaa semmoista omaa sisäistä tarinaa ja minkälaisia asioita siinä kannattaisi ottaa huomioon.